Hei, olen autisademies ja toimin Kelassa vastaavana asiantuntijalääkärinä. Kerron teille nyt, mitä tietoja tarvitaan, kun potilaasi hakee PC-lausunnolla lääkkeille korvausoikeutta. Lääkekorvausjärjestelmä on osa sairausvakuutusta. Sen avulla pyritään varmistamaan, että potilaat pystyvät hankkimaan tarvitsemansa avohoidon lääkkeet kohtuullisin kustannuksin, eli lääkehoito on taloudellisesti saavutettavaa. Lainsäädännön mukaan korvausta maksetaan sellaisista sairaanhoidon kustannuksista, joita pidetään tarpeellisina. Tarpeelliseksi katsotaan käytännössä sellainen hoito, joka perustuu yleisesti hyväksyttyyn hyvään hoitokäytäntöön ja tutkimusnäyttöön. Lääkekorvausjärjestelmässä on 3 eri korvausluokkaa, jotka määrittävät, kuinka suurin osan lääkkeen hinnasta Kela korvaa. Lisäksi järjestelmään kuuluu vuosiomavastuu eli niin sanottu lääkekatto, jonka tarkoituksena on suojata potilasta tilanteissa, joissa lääkekustannukset kasvavat suuriksi. Viitehintajärjestelmä puolestaan ohjaa käyttämään kustannustehokkaita lääkevaihtoehtoja. Valtaosa myyntiluvallisista sairauksien hoitoon käytettävistä lääkkeistä on peruskorvattavia, kun ne on määrätty reseptillä, eikä korvausoikeuden saamiseen tarvita silloin erillistä lääkärin lausuntoa. Asiakas saa niissä tapauksissa peruskorvauksen suoraan apteekissa, kun hän käy ostamassa lääkkeen. PC-lausunnon laatimista edellytetään kuitenkin, jos haetaan lääkkeen erityiskorvausta, rajoitetusti perus- tai erityiskorvattavan lääkkeen korvausta tai kliinisen ravintovalmisteen korvausta. Lääkekorvauksen maksaminen määräytyy sen perusteella, onko reseptissä merkitty lääkkeen olevan tarkoitettu sairauden hoitoon. Sairauden hoidoksi voidaan tietyissä tilanteissa katsoa myös kliiniset ravintovalmisteet sekä pitkäaikaisten ihotautien hoidossa käytettävät perusvoiteet. Asiakas saa kliiniselle ravintovalmisteelle korvauksen, kun hänellä on Kelan myöntämä oikeus korvaukseen. Reseptillä määrätyn perusvoiteen hinnasta saa peruskorvauksen, kun voide on määrätty pitkäaikaisen ihotaudin hoitoon reseptillä, johon on merkitty erillisselvitysmerkintä pitkäaikainen ihotauti. On tärkeää myös tunnistaa, mikä ei ole korvattavaa lääkehoitoa. Ennaltaehkäisevä hoito, kuten esimerkiksi vitamiinit, matkailijan rokotteet tai raskauden ehkäisy eivät kuulu lääkekorvausten piiriin. Toisin kuin useissa muissa Kelan etuuksissa, asiakas ei täytä erikseen hakemusta, vaan lääkärin laatima lausunto toimii hakemuksena. Käsittelyn nopeuttamiseksi lausunto kannattaa toimittaa Kelaan suoraan potilastietojärjestelmästä aina kun se on mahdollista. Lääkekorvausoikeuksia on mahdollista hakea myös etävastaanotolla laaditulla lääkärin lausunnolla, kun hän huomioi, että lausuntoa koskevat samat tieto- ja laatuvaatimukset kuin lähivastaanotolla tehtyä lausuntoa. Esimerkiksi jos korvausoikeuden myöntäminen edellyttää lähivastaanotolla tehtyyn kliiniseen tutkimukseen perustuvia tietoja, ne tulee olla esitettävissä. Sairausvakuutuslakiin perustuen päätös annetaan vain asiakkaalle tai hänen edustajalleen. Sitä ei siis toimiteta hoitavalle lääkärille tai hoitoyksikölle. Tässä on muistilista, jota on hyvä käyttää apuna ennen kuin aloittaa lausunnon laatimisen lääkekorvausoikeuksia varten. Joissain korvausoikeuksissa on edellytyksiä sille, minkä erikoisalan yksikössä tai minkä alan erikoislääkärin laatima lausunto hyväksytään. Erikoisalavaatimukset käyvät ilmi korvausoikeuskohtaisesta ohjeesta. Kolmanneksi tulee tarkistaa, mitä tietoja, esimerkiksi nimettyjä laboratoriokoetuloksia tai tietoja aiemmin annetuista hoidoista korvausoikeutta varten edellytetään.
Kun nämä tiedot ovat mukana jo alusta alkaen, voidaan välttää lisäselvityspyynnöt ja nopeuttaa käsittelyä. Huolella laadittu lausunto nopeuttaa etuuksien käsittelyä ja turvaa sekä asiakkaan että hoitavan lääkärin etua. Tässä on lueteltu ne asiat, mitkä kuuluvat lääkekorvausoikeuksia varten laaditun lausunnon sisältöön. Diagnoosi ICD-koodilla merkittynä, korvausoikeuden myöntöedellytysten täyttyminen ja tarvittaessa kiirehtimismerkintä. Näitä käyn tarkemmin läpi seuraavilla dioilla. Hoidettavan sairauden diagnoosin tulee löytyä lausunnosta ICD-koodilla ilmaistuna. Diagnoosin päätteleminen tekstisisällöstä voi johtaa vääriin tulkintoihin ja joka tapauksessa hidastaa korvausoikeuden käsittelyä. Jokaisen korvausoikeusnumeron kohdalla on määritelty ne ICD-koodit, joilla kyseistä korvausoikeutta on mahdollista hakea. Sairauskohtaiseen erityiskorvausoikeuteen oikeuttavat vaikeat ja pitkäaikaiset sairaudet perustuvat sairausvakuutuslakiin ja ne on lueteltu valtioneuvoston asetuksessa. Lääkkeiden hintalautakunta eli HILA voi taas rajoittaa lääkevalmisteen korvattavuuden koskemaan sairauden tiettyä muotoa tai vaikeusastetta. Tästä syystä pelkkä osoitettu sairauden diagnoosi ei ole aina riittävä tieto korvausoikeuden myöntämiseksi. Korvausoikeuden tiedot eli myöntöedellytykset ovat sairaus- ja lääkekohtaisia ja niitä on lähes 400. Tästä syystä niitä ei ole mahdollista käydä läpi tässä esityksessä. Ajankohtaiset korvausoikeuden tiedot on mahdollista tarkistaa Kelan lääkehaun kautta. Edelleen nostaisin tärkeäksi tarkistaa, että lausuntoon kirjatut tiedot vastaavat aina haettavan lääkevalmisteen sairaus- tai lääkekohtaisia tietoja eli myöntökriteerejä. Tällä tavoin vähennetään lisäselvitysten pyytämisen tarvetta ja nopeutetaan asiakkaan korvausoikeuden käsittelyä. Kela pyrkii hoitamaan erityisen nopeasti kiirehdityt, esimerkiksi syöpälääkkeiden korvausoikeuksia koskevat lausunnot. Kiirehtimismerkintä tehdään vain lääketieteellisin perustein. Ennen esimerkkilausuntojen näyttämistä käyn vielä läpi sellaisia tilanteita, joissa lausunnon laatiminen lääkekorvausoikeutta varten ei ole tarpeellista tai aiheellista. Jos haettavaksi ajateltu korvausoikeus on jo voimassa, eikä se ole määräaikainen korvausoikeus, joka olisi lähiaikoina päättymässä, uuden lausunnon tekeminen ei ole tarkoituksenmukaista. Asiakkaan voimassa olevat korvausoikeudet on tällä hetkellä mahdollista tarkistaa asiakkaalta itseltään Kela-kortista tai oman Kelan kautta. Mikäli nämä eivät jostain syystä ole käytössä, asiakas voi tarkistaa asian myös Kelan asiakaspalvelusta. Mikäli sairaus ei kuulu aiemmin mainitsemalleni erityiskorvaukseen oikeuttavien sairauksien listalle, tai jos lääkkeelle ei ole HILAn toimesta myönnetty korvattavuutta, Kelastakaan sellaista ei ole mahdollista myöntää. Jos on jo lähtökohtaisesti todettavissa, että korvausoikeuden myöntämisen edellytykset eivät täyty, lausunnon laatiminenkaan ei ole tarkoituksenmukaista. Jollekin lääkkeille on olemassa lyhytaikaista eli alle 6 kuukauden kestoista hoitoa varten reseptimerkinnällä myönnettävä korvattavuus. Lista näistä lääkkeistä löytyy Kelan lääkkeet ja lääkekorvausoikeudet -sivustolta. Korvausoikeudet myönnetään vain ajankohtaisesti tarpeelliseen hoitoon. Tämä tarkoittaa sitä, että mikäli lääkehoidon aloitus ei ole vielä ajankohtaista tai ei ole edes varmaa, aloitetaanko
korvattavaksi haettavaa lääkehoitoa. Lääkärin lausunnon laatiminen ei ole ajankohtaista. Mikäli asiakas haluaa lausunnon laadittavaksi, hänellä on oikeus pyytämänsä lausuntoon, vaikka sen laatiminen ei vaikuttaisi tarkoituksenmukaiselta. Korvausoikeuden ratkaisu on joka tapauksessa Kelan tehtävä. Tässä on malli kuvitteellisesta PC-lausunnosta. Lausunnon tarkoituskohdasta on rastitettu kohta lääkkeiden tai kliinisten ravintovalmisteiden korvausoikeus. Sen jälkeen lausunnosta avautuvat vain ne kohdat, joihin on tarkoitus täyttää jotain tätä etuutta haettaessa. Ensimmäinen pakollinen täytettävä kohta on diagnoosi ICD-koodina. Tässä esimerkkitapauksessa haetaan sairauskohtaista erityiskorvausoikeutta astman hoidossa käytettäville lääkkeille. Sen jälkeen tekstisisällössä kuvataan ytimekkäästi astman oireet, kliiniset löydökset ja tutkimustulokset, joiden perusteella astma on diagnosoitu. Tässä tapauksessa astma on diagnosoitu yhdellä keuhkojen toimintakokeella, joka on mainittu korvausoikeusnumeron edellytyksissä. Kannattaa huomioida, että tämän korvausoikeuden edellytyksiin on tullut muutos lähiaikoina liittyen sähköisen PC-lausunnon ominaisuuksiin. Enää ei edellytetä keuhkojen toimintakokeiden tulosten toimittamista lääkärilausunnon liitteenä, vaan diagnoosin varmistaneet tulokset tulee kuvata sanallisesti lausunnon tekstissä. Itse myöntöedellytyksiin ei ole tullut muutoksia. Korvausoikeuksien tiedoissa, kuten tässäkin numerossa, lukee yksityiskohtaisempien kriteerien jälkeen yleensä lause: lausunnossa on sairautta koskevien tietojen lisäksi esitettävä hyvän hoitokäytännön mukainen hoitosuunnitelma. Tässä esimerkkilausunnossa tämä edellytys täyttyy lyhyellä kuvauksella siitä, minkälaisena lääkehoito jatkuu ja miten sairautta seurataan jatkossa. Korvausoikeuden numero on mahdollista valita seuraavassa kohdassa alasvetovalikosta, mutta se ei ole pakollinen. Allekirjoituskohtaan tulee ennestään tuttujen ajan, paikkakunnan, lääkärin nimen ja yksilöintitunnuksen lisäksi erikoislääkärin erikoisala tai erikoistuvan lääkärin erikoistumisala sekä toimipaikan nimi. Tämän esimerkin mukaisen korvausoikeusnumeron kohdalla ei ole merkitystä sillä, onko lausunto laadittu perus- vai erikoissairaanhoidossa tai mikä on lääkärin erikoistuminen. Erityisesti rajoitettujen lääkevalmistekohtaisten korvausoikeuksien tiedoissa saattaa olla kuitenkin erikoisalaan liittyviä edellytyksiä, kuten aiemmin kerroin. Toinen kuvitteellinen esimerkki esittelee lääkekohtaisen rajoitetun lääkekorvausoikeuden hakemiseksi laaditun PC-lausunnon. Jälleen ensin valitaan asiakkaan tunnistetietojen jälkeen kohta lääkkeiden tai kliinisten ravintovalmisteiden korvausoikeus. Edellistä vastaten ensimmäisenä tulee korvausoikeuden tietojen mukainen ICD-koodi, joka on pakollinen. Sen jälkeen kuvataan kyseisen korvausoikeusnumeron kannalta oleelliset esitiedot. Ja kuten huomaatte, pitkää tekstiä ei tarvita. Sen jälkeen on kuvattu korvausoikeuden myöntämisen edellytykset jokainen vuorollaan. Laboratoriotuloksista riittää yksi tulos, joka tässä tapauksessa siis varmistaa ajankohtaisen esidiabeteksen diagnoosin. Myöntökriteerien ilmoittamisen jälkeen on jälleen lyhyt kuvaus hoito- ja seurantasuunnitelmasta. Tämän lääkkeen korvausoikeus myönnetään ainakin nykyisellään vain määräaikaisena
ja ensimmäisellä kertaa 6 kuukaudeksi, joten seurantasuunnitelmaan on kirjattu asianmukainen hoitovasteen arviokäynti. Tämän dian myötä kiitän teitä mielenkiinnostanne ja toivon, että sähköisestä PC-lausunnosta on apua työssänne. Kiitos.